No niin, morjesta vaan kaikille Joketsi täällä taas tällä kertaa, ja koska se on minusta hyvin seksuaalisesti kiihottavaa, eikö mitä? Mieruka minun videossa sanoo aina alussa, että mitä pelataan ja millä pelataan, vaikka se itse asiassa näkyy niinku ilmiselvästi tässä näytölläkin, mutta siis TFL pelataan, jos joku ei ole vielä huomannut. Ja Scoutilla, sitä tapettiin Spy, oota, Duel. Okei, no miksi ei? Hävitääpä nyt tämäkin dueli sitten. Mutta Scoutilla pelataan Scattergunin pistoolia. En mie muista mikä meillä on se, mulla on. Kuole! Yes, mahtavaa. Ja sijoittamaan hevi meihin ja vähän säikähtää. Mie vasta liityin tähän servoon, niin mulle hajukaan miten, millaista täällä on. Niin saan nyt nähdä. Ja joo, ei kai sit kummempaa. Mie en oo tosiaan nyt tehnyt videota nyt niinku about oottakaas viikkoa. Niin mie en siun lähelle mene kuitenkaan. Menin sit kuitenkin. No se ja sait se HP, okei hyvä. Ja sit tän täältä. Ja niin viikko on vissiin tehnyt. No mie tehnyt videota, ei se siitä oo. Mut mie en oo tehnyt TF-videoita nyt. Mä pois. Mulla ei oo typpö. Mulla oli ihan varma, että mie kuolen. Nyt mie kuolen tänne, koska se tulee. Tuleeko etukka? Hei, mie sai HP. No niin, hyvä. Ja puhun taas tämmöi Spy. Jeppe, tervetuloa. Minä kuolin. Ai se oli vieläpä se yksi tyyppi, voi hitsi. Mut joo, jatketaan. No niin, nyt kun me ollaan respawnettu siis, niin voidaan jatkaa. Ja niin mie selitin, muistaakseni ainakin mie olin selittämässä jotakin siitä, mitä mie en ollut tehnyt videoita viikkoon, niin mie saatan olla vähän kujainen tai tämmönen niinku, et ei oikein muista enää miten näitä nyt tehdäänkään, niin sie et on meijas vai kyllä. Tai harvemmin ne silloin Deadringer, ihan varmasti, jep. Arvasin, mie haluun pois, mie haluun tän, oliks tässä HP? Muistaakseni tässä on aina HP? Itse. Mulla ei muuten mitään hajua, miltä mie ääni jos nyt kuulostaa, mut mulla meni tuo mikki, jollain tavalla se sekosta jotain tässä vähän aikaa sitten. Niin se sai minut vähän niinku miettimään tätä mikkiä ja ylipäätään vähän säätelemään näitä juttuja. Niin se just sai sen HP:n. Niin mie huomasin, että mie on käyttänyt niinku nyt puoli vuotta mun mikkiä väärinpäin. Voitteko uskoa? Siis pöytämikki, puoli vuotta. Mie on käyttänyt sitä oikeesti väärinpäin. Siis aivan uskomatonta. Miten mie... Tää on vielä uskomattomaa, että mie en oikeesti osu. Mitä? No niin. Herran jumala. Mut siis niin, puoli vuotta. Voi mistä näitä spaita oikeesti tulee? Joo, mie en osu taaskaan yhtään. En tiedä mikä tässä on. No jos se varmaan, että mie en oo pelannut viikkoa tätä, se saattaa olla yksi syy, miksi mie en osu. On tähän varmasti joku muukin syy. Epäilen. Mutta mie luulen niin. Siinä on taas lisää spaita. Mutta mie käytin viikon, miettikää viikon siis puoli vuotta. Mun mikkiä väärin päin. Nyt mie tajusin sit kääntää se, missä se on? Noi. Siinä on toinen spai, oot siellä tosissas. Niin. Ja tiettekö sitä mikä on mun mielestä nyt tosi huvittavaa, kun mie yritän pelata tätä TF:ää. Mulla seisoo oikeesti mulla törettää sukka tässä pöydällä. Oottakaa, koitan selittää, kunhan mie tästä vähän pystyn. No niin, eli siis oikeesti kirjaimellisesti törättää tuossa sukka tuossa pöydällä. Voi luoja. Siis nyt kun mie tutkin tätä mikki-asiaa tarkemmin ja panostin siihen, että miten mie saisin äänten laatua videossa vähän paremmiksi ja tämmöin. En mie tiedä, onko se nyt parempi. Mie toivon, että se olisi vähän parempi. Ja no myös tuntuu, että se pitäisi olla nyt vähän parempi. Ja niin mie sit oikeesti niinku mie säädin noita äänileveleitä, tutkin vähän muutenkin. Sit mie tajusin se, että se mikki on väärin päin. Ja just nyt mie on peittänyt sen sukalla, se mun mikin. Tää voi olla vähän hämmentävää kyllä. Mutta siihen on syynsä, miksi mie peitän sen. Nimittäin monet varmaan tietää, jotka on jossain tekemisissä mikkien kanssa, että yleensä mikissä on semmonen suoja. Tai ei se oikeastaan suoja oo. Vaan mistä? Okei, okay, joo. Sieltä, joo. Jalun pois. Voi vitsi, mie on huono. Monet, jotka on ollut jossain tekemisissä mikkien kanssa, tietää, että siinä pitäisi olla semmonen vähän niinku, mikä se on, tärykalvo tai joku semmonen, joka estää semmoista niinku tavallaan sitä mikkiä saamista semmosia hirveitä kovia ääniä, jos mä ääntelen jotain semmoista kovaa B-tä tai sanon ylipäätään B-tä tai jotain tommosia, niin sen pitäisi sit estää niinku sen, että siinä mikissä ne kuuluu semmosena hirveän täräyksinä tai semmosena niinku oikeesti ihan hirveän, että se pilaa sen äänenlaatun ihan täysin. Niin sen pitäisi estää semmoset, se kalvo pitäisi estää kaiken semmosen, pitäisi.
niin tota, minulla ei ole semmoista kalvoa. Niin, minä olen sitten keksinyt itselleni semmoisen yksinkertaisemman version. Joo, yksinkertaisesti vetää sun sukan tuohon mikin päälle. Minä en tiedä auttaako se asiaa, mutta se on vähän samantapainen, se on semmoinen karvanen. Joo, en tosiaan tiedä. Mitä ihmettä minä nyt taas selitän, mutta hei, me hävittiin jostain syystä, täällä on spy. Onko se sie, että kun sieltä tuossa paisi, oot ihan vaan sniperi. Mutta tota, hei, otetaan toinenkin rundi. Tää oli tämmönen kujanimi, ja tosiaan vasta liityin tähän servuun, mulle ei mitään hajuu mistään. Nää vissi ei olekaan tasas, että me ollaan voitettu 3 kertaa putkeen. No koitetaan nyt voittaa vielä kerran, mutta tota... Pelaillaan yhä scoutilla, ei mitään siitä ihmeellisempää, ja mie koitan olla... Siis tosiaan tuo häiritsee aivan hirveesti, kun mun naamani ei saa sukkaan. Mutta... Mutta se ei teitä häiritse, kun video kattomista. Se on hyvin disturbing minun mielestä siis, mutta sen ei pitäisi mitenkään estää teitä kattomista tätä videoa. Ja no, ehkä sen tuo jotain omalaatuisuutta tähän videoon. En tiedä, jatkaks minä tätä sukkaperinnettä. Mutta hei, ehkä minä tässä puhun vähän muustakin kuin törrettävästä sukasta mun naamaneessa tässä pöydällä. Nimittäin se on hyvin seksuaalisesti häiritsevää ja tota... Itse asiassa ihan epämiellyttävääkin. Terve. Minä kuolin. Se olisi me saatan, niin minä kuole. Ottakaa miuta. Ei vitsi. Niin lähellä. Oot se tosissas. Me vaihdetaan puoleen nyt. Joo. No, nyt kun minä niin vaivalla puskin sinne, niin... Tää ihmettä siet. Se on oikeesti niin hyvin hämmentävä hevi. Mutta tota, yritetään nyt sitten tähän jotain sinisilläkin saada jotain aikaiseksi heti kun osuis. Noin, yes. Nyt siis oli lähellä. Ja on yhä, koska ei oo panoksia. Ai jaa! Siellä on hevinä tässä. Vitsi se slowi oikeesti tuntui. Se tuntui. Tästä ei tunnu mikään upea... OP, ihan sama asia. Mikä aivan mahtava gameplay-video sinällään, mutta et, kun mulla ei tosiaan tullut TF nyt viikko, niin kai se on ihan hyvä saada tämmönen joku update-video ees. Sanotaan näin, TF update-video. Mie voisin itseasiassa pistää sen nimeksi tän videon, koska me on tosi huono nimien kanssa. Älä ota sitä! Kiitos. Mie sit kuitenkaan saa... Voi, oot siellä tosissaan! Voi herranjumala. Tota... He ollaan vähän sit... Ei sitten. Ei. Yksinkertaisesti ei. Mie vaan... No niin, kiitos. Joku siellä ylhäällä todennäköisesti emme ole uskovainen, anteeksi. Tota, no niin, asiasta toiseen. Sukasta... en tiedä mihin. Mutta tota... Niin kuin minä sanoin, että ei ole mikään mahtava gameplay-video. Mutta... Ei tän varmaan... No joo, viikko en ole pelannut, niin vähän tässä nyt on ruostessa kyllä. Et, ei mikään ihme sinällään, mutta... Se on se mukava saada jotain kivaakin. Joo, älä nyt ammu miuta kuitenkaan. Käykö? Älä ammu miuta, minä sanoin. Älä ammu, vitsi kun ne health packit jäi sinne, niin ne pystyy vaan pikuppaamaan niitä semmoin. Sit ihan pokkana. Tota, oho. Älä nyt, mentiin vähän pikku uinnille tuossa välissä, miksei tietysti. Jos osuis oikeesti, niin olisi aika mahtavaa. Noin. Kiitos ja noin ja... Ei kun osu nyt, noniin. Täällä on spike, johon minä pumppasin äsken. Mien jää yksin tuota puolustaa. Koska siinä on liikaa porukkaa silleen. Tota, nyt siinä on stickitkin vielä. Mutta hei, me puolustin sen silti. Hyvä minä. Sie et todellakaan pistä sitä ylös, ymmärrät se. Sie et, no niin, hyvä. Tota, blululua. Mitäs tässä nyt pitäisi tehdä? Emme nyt itseasiassa, nyt kyllä hiljeni. Sieltä tulee joku spy kuitenkin minulta kai ihan just jättää. Backstabää, minä näin ne stickit. Ja minulla on tämä käytössä, joka on silloin erittäin vaarallista. Kiitos. Minä haluaisin olla kuolematta tälle. Aivan mahtavaa, kiitos medic, minä rakastan sinut. Sinun kannattaisi ottaa se healthback kyllä sieltä. Just saying, vitsi se saa enkkaa siitä. No niin, minä sanoin, että sieltä tulee spy ennen mitään myöhemmin. Mut hei, meillä on sentään mahdollisuus voittaa tää vielä. Eikö me... Niin, punaiset voitti viimeksi. Eiköhän on meinkin aika voittaa. Minä itseasiassa hyppäsin suoraan tohon noin. Ei tossa ei ollut yhtään mitään järkeä. Mie on vähän välillä tämmönen vähän kujanne, kattokaa. Mie on vähän erilainen, sanotaan. Ei, se pyro, tuleeko se? Ei se tuu. Hyvä. Melkein osuin. Pois. Joo, kiitos. Mie ottaisin tän HP, tästä näin lähtisin pois kans. Mie ottaisin tänkin HP, tästä näin, koska...
koska se on niin mukava, että sieltä niitä minulle. Noin. Saanko minä se alas? Minä olen itse asiassa varma. En tainnut saada. No se ei haittaa. Kapturataan nyt tämä pointti, koska se on meille erittäin tärkeä. Noin. Hyvä, hyvä. Mitäs siellä on spy? Sieltä tulee spy. Spy, spy, spy. Niin kuin minä sanoin. Ui, mikä kritti. Spy. Watch this. Ei se ei ollut se spy. Spy on tuo pyro tässä edessäni. Tuo. No niin, hyvä. Kyllä tää nyt alkaa mennä ihan hyvin. Viel... Ei vitsi, kun niillä on vaan puoli minuuttia. Minun pitää pitää tää niin pokkana. Minun pitää pitää tää niin pokkana itselleni. Minä en anna tätä yhtään kenellekään. Enkä pois kaikki. Kyllähän me jyrätään aikamoista vissiinkin. Jyrätäänkö? Noin. Vitsi, täällä on health pack. Eikä kukaan halua? Eiks kukaan halua? Noin sitten. Mua paha vikana. Me kuulin sniperin ääniä täältä. Kuuliks me oikein? Joku jahtaa minulta. Ei. Minä tapaan siuten, niin kun se jahtaja tulee. Noin. Eikö mie tipun alas? Ei. Et oo tosissas. Mie en nyt saanut sit tapettua sitä. Otetaan vähän panoksia. No, HP. HP, kun mie otan itseasiassa tuon tuosta. En mie tarvi sitä isoa. Se on aivan liikaa minulle. Hei, sieltä aito. Siinkin on aito. Mie otan tämänkin HP tästä näin. Tämmösiä pikkupillereitä vaan popsi tästä. Missä ne kaikki on? Missä kaikki on? Hei. Hei. Hei kaikki. Tulkaa tänne. No niin. No niin, joo. No mut hei, siinä oli jo 12 minuuttia jotakin, jos minä katsoin oikein, niin eiköhän tää nyt riitä. Tää oli tämmönen, kun viikko ei tosiaan tullut mitään, niin ei oo ehkä välttämättä mitään ihmeellistä gameplaytä, eikä välttämättä mitään niin sanotusti maailman parasta kommentaryökaa tosiaan ruosteessa nyt viikon aika, pitkä aika, hei miettikää nyt, se on loppujen lopuksi melko pitkä aika. Mut mie ja miu sukka nyt lähetään tästä vitsi. Niin pärjälkää tuo katsojat siellä ja toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Kiitos kun katsoitte ja se on moro.